Huomio, puolustusvoimain lähetys. Ohjelmassamme on tänä iltana kaksi TK-mies Veikko Itkosen selostusta. Toinen erästä eteen työnnetystä tukikohdasta Kannaksen rintamalta ja toinen Vallilan rykmentistä. Sekä Vallilan rykmentin orkesterin ja solistien esityksiä. Huomio, huomio, lähetys eteen työnnetystä tukikohdasta. Olemme nyt noin 500 metriä oman etulinjamme edessä korkealla kumpareella, niin sanotulla munakukkulalla. Sitä nimeä ei tosin löydy mistään kirjoista eikä kansista, ei kartoista, mutta sen tuntee jokainen näillä seuduilla oleva suomalainen sotilas. On yö, kirkas kuutamo, täysi kuu luo valoaan täältä avautuvan uhkean lumipeitteisen maiseman ylle. Tämä munakukkula on parinkymmenen metrin korkuinen mäki, jonka reunat laskeutuvat jyrkkinä kaikkiin suuntiin laaksoon, jonka takana kohoavilla kukkuloilla on ryssien etumaiset asemat. Kolmella puolellamme edessä ja molemmilla sivuillamme on vihollinen, takanamme tuo salaperäinen, ei kenenkään maa, ja vihdoin puolen kilometrin etäisyydellä oma varsinainen etulinjamme. Jo tänään, juuri nyt, Iivana on tuntuu olevan hieman levottomalla tuulella. Tuolta edestämme, jossa ryssän asemat ovat noin 150 metrin päässä, tuolta vasemmalta 75 ja tuolta oikealta vajaan 50 metrin päästä on jo jonkin aikaa tullut kiivasta tulta. Kiväärien, pika- ja konekiväärien suuliikit lepattavat ja leimahtelevat milloin missäkin tuolla alhaalla vastapäisillä kumpareilla ja taaempaa tulee silloin tällöin granaatteja ryssän putkista. Kiväärin luodit vinkuvat silloin tällöin päittämme yli ja on terveellistä tuollaisen vinkunan kuulessa vetää päänsä vähän matalammaksi. Tällaista on täällä jatkunut, mutta suomalaisten kärsivällisyydellä on rajansa. Täältä on avattu kiivas tuli takaisin ryssän asemia vastaan. Jalkaväkemme aseet laulavat ja tykistämme ja granaatin heittimemme yhtyvät konserttiin. Juhlallinen jyminä täyttää ilman.